Tuossa kun mietin tätä historian tutkijan, historioitsijan roolia, Teemu, sä toit esiin, että ikään kuin olisit menneisyyden eräopas, ja Juhani sanoit, että historioitsijan tulee olla moraalinen kommentaattori, niin nyt kun media haluaa kuulla historioitsija ikään kuin mielipidevaikuttajina tai vaikuttajina, niin mitä te ajattelette olevanne? Oletteko te intellektuelleja, oletteko te kommentaattoreita, mielipidevaikuttajia, vaikuttajia? Mitä te olette? Ehkä se vaikuttaja on sanana ja terminä tullut jo terminaalivaiheeseen tai jopa ohittanut sen. Se on niin kuin ryöstöviljelty. Jokainen tuntuu olevan vaikuttaja suhteessa johonkin toiseen ihmiseen, vaikka omaan perheensä, vaikkapa toiseen osapuoleen, avio- tai avopuolisoon tai lapseen. Ja siis se pyyhkäistä pois se vaikuttaja tässä mielessä. Ehkä jonkinlainen mielipidevaikuttaja, mutta näkisin aika tavalla epävarmana sen tulevaisuuden, olisiko tässä historioitsijan mahdollista vaikuttaa enemmän 10 vuoden päästä kuin tänä päivänä. Saattaa olla, että tämä on ohimenevä vaihe, jolloin historioitsijoita kuunnellaan. Mitäs Teemu ottelet? Kuka sä olet? Minä olen menneisyyden vanki. Minusta kuolleiden ihmisten elämällä on itseisarvo aivan riippumatta siitä, opettaako heidän kohtalonsa mitään nykyisyydelle. Ja yritän päästä menneiden myötä ihmisten pään sisään ja heidän nahkoihinsa. Vaikka tiedän, että tuo aihepiiri yhä vähemmän ja vähemmän kiinnostaa aikalaisia tästä aivan tilapäisestä Ukrainan suhdanteesta riippumatta. Mä haluaisin kysyä sulta kansanedustajuudesta, kun sinusta sellainen tuli. Edustat meitä, kansaa, ja muistan, kun tulit Nokialle vuosi sitten, aika lailla päivälleen vuosi sitten, ja siellä oli me Nokian perussuomalaiset naiset kutsuimme Teemun ja radikalisoimme hänet sitten siellä persuksi, ja tässä hän on kansanedustajana myös tässä roolissa olet. Niin mitä sä ajattelet, että kun Juhani puhui tuossa massa-ihmisten ajasta, puhui siitä, että tämä aikamme ei kestä tämmöistä niin kuin ristiriitaisuutta ja ristiriitaisia hahmoja, niin onko meillä toisen ajattelijoita? Pystytäänkö meillä ajattelemaan toisin, siis tyylin tarkoitan tällä sitä ilman sanktioita? Juhani sanoi aivan oikein puheessaan, massa-ihmisten aika ja hokemien valta poliitikoista rahvaaseen saakka. Jotkut arvot ja arvopohja on muka hyväksyttävä ilman kyseenalaistamista, vaikka semmoinen palvominen ja vannominen minusta ei kuulu länsimaalaiseen, kreikkalaiseen, roomalaiseen perimään, vaan pikemminkin nykyisen Kiinan ja Pohjois-Korean meininkiin. Niin, tuohon liittyy esimerkiksi joidenkin sanojen kieltäminen ja ihmiskäsityksen yleistykset ja tuollaisia tyyppisiä höpöjuttuja, jotka onneksi ovat valistuneen, sivistyneen yleisön silmissä, korvissa jo kadottaneet merkitystänsä. Miksei meillä saa sitten asettua poikkiteloon, että liittyykö se siihen kalevalaiseen mykkyyden perinteeseen vai mihin se liittyy, että meillä kaihdetaan ikään kuin sitä poikkiteloin asettumista? Se liittyy kyllä myös siihen kalevalaiseen mykkyyteen ja monen intellektuellin kohdalla tällaiseen terveeseen itsekkyyteen. On syytä edistää omaa karriääriä vaikkapa akateemisessa maailmassa tai tyypillisesti akateemisessa maailmassa. Mutta tuossa tarkoitukseni oli mainita, mutta se unohtui. Tämä 1960-luvun käänne, jolloin tuli todella kulttuurivallankumous, jolloin tuli yhtäkkiä matalasta yhtä arvokas kuin korkeasta. Siis tyylit, matala tai lattea pääsi yhtä korkean arvosanan kuin korkea. Siis matala kulttuuri, lattea kulttuuri, korkea kulttuuri.
eräs turkulainen professori sanoi tällä Tampereella jossakin seminaarissa, että on yhtä tärkeää tässä ajassa lukea siivojan historia kuin professorin tai piispan. Että näillä professorin ja piispan historioilla ja elämänkokemuksilla ei ole sitä gloriaa tai auraa, joka niillä aiemmin oli. Tämä kuuluu tähän massa-ihmisyyteen tietysti tällainen. Myöskin ihmisiä miellyttää tavallaan tämä toisella tunnustavat te sitä tai ei. Sellainen tasapäisyys, että me kaikki olemme, emme vain tasa-arvoisia, vaan tasapäisiä. Tasapäistetään sitten kaikki. Tämä merkitsee myös sitten sitä, että ei havaita esimerkiksi tyylilajien vaihtelua ja ei tunnisteta enää vaikkapa sitä subliimia tyyliä. Jotkut filosofit käyttivät termiä, jonka olen lukenut Teemukin teksteistä. Tämän nyt vallitsisi tällainen subtiili barbaria, siis meillä Suomessa siis ei käytä verisesti sotaa, paitsi nyt kuvannellisessa mielessä taistellaan. Tällainen subtiili barbaria, siis tämmöinen riisuttu kevyt versio, tämmöinen kulttuurillinen barbaria tätä aikaa tässä ajassa ja tänä päivänä Suomessa. Onko tämä jotain kommunikaation rivoa, ekstaasia vai mitä tämä on? No tämä on sitä ja me voimme viitata näihin some-influenssereihin, näihin somevaikuttajiin, jotka ovat niitä, joita kansa, rahvas, blebs, tämä vulgus seuraa. Että nyt nämä likings seuraajamäärät paljon vaikuttavat siihen, miten asennutetaan yksittäisiä ihmisiä. Yleisöpuheenvuoroja, ole hyvä, Ilmari. Sillä tavalla semmoista noin ilotulitusta hyvässä mielessä näissä molemmissa alustuksissa. Tavallaan sitten niin kuin pari oikeastaan pientä, tai yksi kysymys ja toinen vähän tuommoinen kommentti ja ehkä sekin kysymys, niin kysymyksenä niin kuin siitä, että kun teillä tavallaan molemmillakin niin on tässä, jos mä oikein, tai se mitä minä ymmärsin siitä, niin oli kysymys siitä, että miten tämä meidän aikamme tietty epätyydyttävyys, mitä se on, ja ehkä myös sitä kautta, että miten sitä voisi ylittää. Ja mun mielestä Juhanin puheenvuorossa tuli aika selkeästi tämä vaatimus, että pitää niin kuin olla jotain enemmän. Puhutaan liberalismin kriisistä ja siitä, että tarvitsisi pystyä kykeneen niin kuin tämmöiseen liberaalin jälkeiseen ajatteluun. Mutta että vähän niin kuin toinen, niin kuin samaan syssyyn, niin kuin toinen kysymys tähän oikeastaan vähän niin kuin näkökulmana ja kysymyksenä tästä kalevalaisesta mykkyydestä niin, ja sitten se, mitä Teemu puhuu Aleksis Kiven merkityksestä, niin sehän on sillä tavalla kummallinen kirja se Seitsemän veljestä, että siinä nämä hämäläiset talonpojat laitetaan tähän peripateettiseen keskusteluun, eli siis imitoimaan tai näyttämään tai olemaan antiikin filosofeja, tavalliset kansanihmiset ja käyttämään järkeänsä ja järjen käyttöään, niin kirja, joka on aina erilaisten ja eri suuntaisten intellektuellien näkökulmasta ollut kiinnostava, niin olisiko siinä jotain sellaista meille niin kuin syventymisen aihetta, että millä tavalla teos, mikä on toisaalta ajateltu realistisena teoksena, niin oikeastaan sitten kohottaakin ihmisen, siis ne tavalliset ihmiset, jotka muodostaa yhteisöä ja siinä yhteisömuodostuksessaan sitten oppivat harjoittamaan hyveitä yhteisössä, joka tukee sitä hyveiden harjoittamista. Niin tämmöisiä vaan ajatuksia herrasta. Intellektuelleista en tiedä, mutta kirjoja kirjoittavia, älykkäitä, itsenäisiä ihmisiä on Suomessa yhä olemassa enemmän kuin
Aleksis Kiven ja Yrjö Koskisen päivinä 1800-luvulla. Aleksis Kivi kirjailijana, litteratöörinä, suomalaisuusmiehenä oli suomalaisuuden puolesta, mutta ei varsinaisesti ketään tai mitään vastaan. Taisteleva suomalaisuus tuli vähän eri reittiä. Tänä päivänä näen ja koen, että rauhantahtoisuus ei vie meitä voittoon tai edes kunnialliseen tappioon. Ja toivoisin suomalaisuusliikkeeltä avointa sodan julistusta englannin kielen ylivaltaa vastaan. Seitsemän veljestä voi siinäkin kamppailussa käyttää tausta-aineistoa. Selitän jossakin tilaisuudessa pitkäsanaisesti, mitä tarkoitan. Teemu, kun esitit toiveen Suomalaisuuden liitolle, niin me toivomme teiltä päätteiltä rahaa tälle toiminnallemme. Seuraava kysymys. Teemu vei tässä historiallisessa johdatuksessaan meidät tähän nykypäivään, eli tähän nykytilanteeseen, mitä ollaan EU:n puitteissa. Harjoittelemme poliittista elämistä aika huonohkolla henkisellä menestyksellä ja ehkä vielä huonommalla taloudellisella menestyksellä. Eli noin, mehän poliittisilla päätöksillä liityttiin muun muassa EU:n ja lähinnä niin kuin taloudellisiin perustein ja sitten osittain turvallisuuspoliittisiin perustein. Ja ne oli silloin esillä, mutta siinähän nyt sitten on käynyt parinkymmenen vuoden aikana niin, noin karkeasti parinkymmenen vuoden aikana niin, että Suomen valtio ja sitten Suomen valtiot edustavat eduskunta ja muu yhteiskunta, niin mehän ei ole missään vaiheessa käyty lävitse tätä, mikä on Suomen valtion politiikka niin kuin suhteessa nyt tähän Eurooppa-asiaan. Eli mitä me kansana ja muuna niin kuin ajamme ja tahdomme tässä elämässä, jollain lailla pakkoa avioliitossa kuitenkin sen EU:n kanssa, jotta me niin kuin pärjäisimme, tietenkin pärjäisimme myös taloudellisesti, mutta noin pärjäisimme sitten henkisesti tässä voimakkaassa niin kuin henkisessä niin kuin painostuksessa tai tämmöisessä vaikutuksessa, mitä se EU on tuonut meihin entisiin aikoihin verrattuna, jolloin itsellä eduskunta teki meidän lait ja nyt on sitten aika suurelta osin tämä muuttunut. Niin me missään vaiheessa Suomen valtio tai eduskunta tai muut tahot käynyt tätä keskustelua läpi. Eli mitä meidän pitäisi tehdä, jotta tässä paremmin pärjäämme. Jos nyt en pidempään puhu tästä muusta, mutta noin se näkyy nyt sitten myös sillä lailla, että kun tässä tuoreesti on näitä elvytyspaketteja ja muita tehty, niin noin sen sijasta, että me oltaisiin saatu 8% EU:sta Tallinnan tukemiseen pari miljardia rahaa, niin me mieluummin lähetettiin se italialaisten ikkunaremontteihin. Naajusmaisuudesta. Eli kun ei meillä ole selviä tavoitteita ollut, eikä niitä selvin toimin tehty. Eli tämä on aika vakava tilanne ja niin kuin vuosikymmeniä tästä eteenpäin ajateltuna. Ja on nyt mietittävä, millä konstilla sitten tässä voisi päästä. Joo, mä lopetan kyllä. Niin tulee mieleen nyt sitten siitä, että eiköhän kannattaisi pikkusen vertailla ja kysyä neuvoa vaikka nyt Virosta. Että on semmoinen käsitys, että ne on paremmin pystynyt tämän yhteiselämän EU:n kanssa hoitamaan kuin me. Jos mä lopetan. Kiitoksia. Mitä sanot? EU tai EY ei ollut 90-luvulla yhtään hullumpi kokonaisuus silloin, kun liityimme. Mutta rajaton valta turmelee yhtä lailla diktaattorit kuin byrokraatit ja ehkä jälkimmäiset vielä peruuttamattomammin. EU:sta vöyristyi byrokraattinen hirviö, joka vetää napaansa suomalaisten kasvit
eläimet ja kulauttaa rahat kyytipojaksi. Mitä pitää tehdä? Suomen ei tietenkään kannattanut pohjalaisten talonpoikaiskapinalla erota Venäjän imperiumista vielä vuonna 1913, mutta vuonna 1917 kannatti, kun imperiumi sortui sisäisiin ja ulkoisiin katastrofeihinsa. Myöskään EU:n lähtölaukaus ei kajahda Suomessa, vaan se todennäköisesti kajahtaa Saksassa, jossa kannatus on tyyliin 53-47%. Italian pankkien seuraava pelastuspaketti, joka jo ovella kolkuttaa, voi olla tärkeä askel EU:n liittovaltiokehityksen pysähtymiseen ja jopa semmoinen hajoamisen signaali, jota me sisimmässämme odotamme. Eihän kukaan meistä vastusta tulliliittoa tai turistien vapaata liikkumattomuutta. Ei kukaan vastusta italialaista keittiötä tai käännöskirjallisuutta Suomen ulkomaankauppaa molempiin suuntiin. Vastustamme liittovaltiota sitä, että suomalaisia koskevat lait säädetään jossain muualla ja 5,5 miljoonan suomalaisen ääni hukkuu 500 miljoonan, ei niinkään eurooppalaisen, vaan EU-laisen kuoroon. Miten sä oot, Juhani, mieltä tästä asiasta ja sit, mitä Teemu puhui uskomuksestaan, että suomalaisuus tuhoutuu tällä vuosisadalla? Tämä EUhan joka tapauksessa on merkinnyt siis tällaista byrokraattista yhdenmukaisuuslinjaa, joka pyrkii vahvistamaan itseään ikään kuin luonnonlain omaisesti. Ja siihen on olemassa tätä niin sanottua tahtotilaakin, tämä on näitä konsulttitermejä. Mutta se tuli muuten vuonna 2009, se tahtotila. Paljon hienompi kuin tahto. Joo, kyllä. Mukaamassa. Päästä vaikuttamaan ihmiseen tunkeutumalla hänen, penetroitumalla hänen tahtotilaansa, jos sanotaan asia näin, seksuaalisesti. Palatakseni ihan lyhyesti tuohon, mitä Teemu sanoi tästä taistelusta ja sen välttämättömyydestä. Jotkut paheksuvat Herakleitoksen filosofiaa, siis antiikin Kreikasta, noin vuodelta 500 Efesoksesta. Hänethän esitetään taistelun sodan suurena ylistäjänä, profeettana. Herakleitokselta on komea fragmentti tämä, joka koskee suoraan sitä, mitä Teemu sanoi ja mistä hän on kirjoittanut. Taistelussa kaatuneita kunnioittavat ihmiset ja jumalat. Ja tietysti voi sanoa, että se meidän perinteinen laulumme Kaunis on kuulla kuin joukko sieessä, joka on siis kreikkalaista perua, on epämukava siis tällaisille herkille, herttaisille sielulle, herttaisille optimisteille. Se mitä Ilmari tuossa vielä sanoi siitä liberalismista tai uusliberalismista, niin sehän on omiaan syömään näitä arvoja ja aiheuttamaan tällaista arvosokeutta ihmisille. Kuulin erään Markku Heikkisen johtaman radiokeskusteluohjelman joitakin vuosia sitten. Teemana olivat eurooppalaiset arvot. Ja siinä ei käynyt mitenkään ilmi, että mitä nämä arvot sitten olivat, kun niitä edes mainittiin. Puhutteko siinä arvopohjasta? Tuohon haluan puuttua. EU viittaa eurooppalaisilla arvoilla Jeesukseen, Sokrateen, tällaisiin henkilöihin, jotka ovat eläneet 2000 vuotta ennen EU:n perustamista, ihan kuin EU olisi jotenkin niihin ansiollinen. Ja ihan kuin ilman EU:ta ei voi ymmärtää kristillistä juutalaista perimää tai antiikin filosofiaa. Minun mielestä se on kulttuurista omimista. Mut mitkä ne arvot sitten voisi olla? Toisella taholla arvoiksi on esitetty hyveitä, mutta nämä hyveet eivät sovi nyt tänä päivänä käytävään suomalaiseen keskusteluun. Ne edustavat jotenkin vanhakantaisuutta, säätyyhteiskuntaa. Niinpä kohtuuskin olisi niin kuin porvarillinen hyve ja sellaisena tällainen epätoivottava, kun se menestys ja hyödyn maksimointi kaikissa tilanteissa kuuluu tähän konsultivismiin, onpa se sitten akateemista tai sitten bisnesmaailman puolella
tapahtuvaa. Ja viisauttahan ei oikein tohdi mainita hyveeksi, sillä eihän se ole tavallisen ihmisen tavoitettavissa. Ja mitä tulee sitten vaikkapa tällaisen tärkeän asiaan kuin siihen, että jokin kansa olisi hyveellinen. Esimerkiksi Suomen kansa, Suomen kansakunta olisi ollut rohkea ja urhea, niin minä olen taipuvainen kyllä uskomaan tähän näissä joissakuissa tilanteissa, kun tähän maahan ei ole siis itse asiassa voimallisesti kunnolla hyökätty sitten 1100-luvun, jolloin Ruotsi tuli tänne. Että Stalin ei päässyt silloin 1939 tänne. Mutta silti minä olen taipuvainen ajattelemaan, että ei kansa ole rohkea, urhollinen, kansakunta ei ole. Mutta yksittäiset ihmiset ovat, jotkut heistä tai hyvinkin monet heistä ovat hyveellisiä. Nykyisin ei saa sanoa ääneen sitä, että se on jälleen antiikin poliittista filosofiata, moraalifilosofiata. Monet ovat huonoja, harvat ovat hyviä. Ja tämä viittaa siihen, että pitäisi oikeastaan hyväksyä sanan eliittikäyttö, vaikka se on kuinka ikään kuin epädemokraattista tältä hyökkäystä, tältä laita oikeistolaisuutta. Miten sä ajattelet Teemu tästä kuulemastasi? Eurooppalaisia perusarvoja ovat vapaus ja ajattelun kahleettomuus. Yhdysvaltain perustuslain maininta ihmisen oikeus tavoitella onnea. Ei välttämättä saavuttaa sitä, eikä välttämättä saada yhteiskunnalta kovin paljon apua siinä, mutta kumminkin tavoitella. Ja tieteessä kaikkein eurooppalaisin arvo on ignoraamusoletus, eli että me emme tiedä jotain asiaa, mutta otamme selville. Ei ole mitään perusarvoja, kumoamattomia faktoja, joita ei saa hakata palasiksi, vaan niin luonnontieteessä kuin humanismissa pitää murentaa vanhaa ja pyrkiä uutta kohti. Tämä ignoraamusoletus käsittääkseni on länsimaalaisen tieteen voittokulun salaisuus 1500-1600-luvulta lähtien. Ja se juuri jäi omaksumatta esimerkiksi islamilaisella maailmalla, joka jämähti keskiajalle. Eli vapaus ottaa asioista selvää. Joo, ja nöyryys. Me emme vielä tiedä. Kyllä. Emme tiedä vielä, kuinka monta on sukupuolia. Emme vielä tiedä, vaihtuuko Suomen väestö. Emme vielä tiedä, mikä koronapandemian aiheutti, mutta otamme selvää parhaamme mukaan. Tutkijoihin voi minustakin siis lähtökohtaisesti luottaa, että he saavat esiin, ideoivat, inventoivat, tuovat julki tietoa, jota sitten käytetään kaikkien meidän hyväksi, mutta tutkijatkin ovat tulilinjalla, he elävät prekaarioisesti siis tässä yhteisössä, jossa siis pimeät voimat kuitenkin toimivat. Ja minä näen tässä suuressa rahassa vähän niin kuin vennamolaisittain melkoisen esteen ja rajoitteen, mutta uskon silti, että osa tutkijoista pystyy toimimaan vapaasti ja resurssoituna siten, että saadaan esille ja julki tietoa. Schweitzerhan onnistui sitten saamaan tietoa siitä, että mitä se nukleaari ase nyt käytännössä tarkoittaa, että mitkä ovat ne infernaaliset voimat. Mutta tämä viittasi Faust-sopimukseen. Faust tekee sopimuksen Mefistofeleen ja infernaalisten voimien kanssa. Niin filosofit ovat huomauttaneet, että nämä infernaaliset voimat ovat aivan niitä samoja voimia, jotka sisältyvät tähän nukleaariseen aseeseen. Nukleus, latinaa. Sekin. Ihan ohimennen huomautan vielä vain sitä, että 1800-luku oli otollista aikaa myös siinä, että Suomessa opiskeltiin tavattomasti kreikkaa, mutta, ja tietysti latinaakin. Ja näillä haluttiin näillä klassisilla kielillä korostaa sitä, että Suomi kuuluu länteen. Mutta toisaalta näitä kreikkaa ja latinaa opiskeltiin myös idässä, siis Venäjällä. Yhtä lailla, siis osin liioitellun Bysantin perinteen vuoksi.
No Moskova, kolmas Rooma tai ikuinen Rooma on tietysti myytti, jota käytetään tietysti hyväksi aika pitkästi lännessä. Ole hyvä. Kiitoksia. No joo, kun toi Viro, eli Eesti, äsken vilahti tuossa, niin ajattelin, että tässä puolisollani ja minulla on 20 vuoden kokemus nyt Virosta. Meillä oli 40-vuotis hääpäivä vuonna 2003, nyt voitte laskea, että meillä on 60-vuotis hääpäivä. Kiitoksia. Ja me päätettiin, että mennään Virossa sellaisiin paikkoihin, joissa ei ole ennen käyty. No mehän sitten soruttiin jopa Pärnuun asti ja ihastuttiin. Siellä oli semmoinen tšehovilainen rauha ja rappio. Mitään ei tapahtunut. Oli elokuun loppupuoli ja turistiaika oli ohi. Me ajateltiin, että vau, tänne me tullaan vetämään lonkkaa, kun on niin kamalan paljon töitä Suomessa. Ja siitä alkaen me ollaan nyt sitten sitä Viroa ihmetelty ja välillä ihasteltu ja välillä kirottu. Mä sanoisin ensinnäkin sen, että se, missä Viro teki kamalan viisasta, oli se, että niille jäi se yksi ainoa kieli. Ja sitten ne sosialisoi suuren osan siitä valtavasta maaomaisuudesta, joka siellä oli mennyt yläluokalle. Toisin kuin me Suomessa tehtiin. Meillä jäi kaksi kieltä ja meillä jäi hirvittävä määrä näitä suomalais-ruotsalaisia herraskartanoita, joista 800 oli syntynyt vasta 1600-luvulla. Aatelkaa. Ja mikä se prosessi oli silloin, kun ne pakko otettiin talonpojilta, ne suomalaisilta talonpojilta ne maat, jossa oli 3 vuotta ollut veronmaksukyvyttömyys, ne julistettiin autioksi ja sen jälkeen ne annettiin yleensä suomenruotsalaisille upseereille, joille ei ollut muuta antaa, kun ne tuli jostain 30-vuotisessa sodasta tai muuta. Okei, no nyt niin se Viro. Niin virolaisten moraali karkeasti sanottuna on mammonismi. Se on niiden uskonto. Ja sehän on meidänkin uskonto hyvin pian. Me ollaan uuspakanoita, mutta me olen ajatellut sillä lailla, että virolaiset ovat oikeastaan ihan aitoja pakanoita. Ne ei ole koskaan, niitä ei ole onnistuttu käännyttämään kristinuskoon. Ja kun mä ajattelen, että Eurooppaahan pidetään nimenomaan kristittynä maan osana, niin se voidaan panna jonnekin jo historian romukoppaan. Kyllä me ollaan samanlaisia uuspakanoita siellä sun täällä. Mutta hei, sitten se hieno asia, minkä mä olen Virosta oppinut. Kaikkein paras on se, että Lennart Meri julisti aikanaan IMS-kansojen merkitystä. Itämeren suomalaisten kielten merkitystä. Ja mun mielestä se voisi olla Suomalaisuuden liitollekin semmoinen, jotenkin semmoinen johtava aate. Me voitaisiin ruveta pitämään IMS-kielten puolella niiden, jotka nyt vielä on hengissä. Esimerkiksi Karjala on ihan henki hieverissä. Meillä on Suomessa ehkä 50 000 Karjalan puhujaa ja meidän pitäisi ruveta satsaamaan heidän auttamisensa. Ja ehkä tästä IMS-viiteryhmästä, jos me saataisiin suomalaiset IMS-kansojen viiteryhmään selkeästi kuulumaan, niin siitä voisi olla apua jopa tälle meidän suomen kielen asian ajamiselle. Anteeksi, että vein näin kauan. Kiitoksia puheenvuorosta. Virolaiset muistavat lähimenneisyydestään, että ei se ole mitään salaliittoteoriaa. Virolaisten väestön ja äidinkielen vaihtaminen venäläiseen oli hyvin lähellä ja vain itsenäistyminen sieltä pelasti. Niin, mitä sä Teemu ajattelet, suomen kieli, suomen mieli, oot näistä teemoista paljon puhunut ja toki tämä suomen kielemme on maailman pienimpiin kuuluvia ja uhanalaisia. Se on suurehko kieli. Onko? Verrattuna useimpiin Papua Uuden-Guineaan ja Amazonin ja Afrikan kieleen ja sivistyskielistä ihan hyvää keskitasoa ja vahvat instituutiot taustalla. Mutta siitä huolimatta se on siis yhdenmukaistamiskehityksen litistymisen, latistumisen, ylikansallistumisen uhri. Valtavasti sukupuuttoon kieli on kuollut 1900-luvulta lähtien. Niin, ei meillä olisi mitään ilman kieltä. Ei kansaa, ei kulttuuria, ei ajattelua, ei käsitteitä, ei mitään. Ei mikään lingua franca voi korvata äidinkieltä syvimmän itseilmaisun välineenä ja sattuvimmissa sanoissa.
ihmisten kuitenkin ajattelevat äidinkielellä, jopa suomalaiset rockmuusikot, vaikka ehkä sujuvampaa lyriikkaa tekevät englanniksi. Juhani, ole hyvä. Nyt vain ikävä kyllä piilee myös se vaara, että suomen kieli hajoaa itseensä. Tällä tarkoitan sitä, että vallitseva kielikäsitys on ei-normatiivista. Kieltä pitää tarkastella ei-normatiivisten silmälasien lävitse. Eräs emerita professori on sanonut, siis ei vaadita korrektisuutta, siis oikeellisuutta, että ei opeteta kielioppia. Suomen Ateenan suomen kielen professori sanoi, että hän ei opeta kielioppia. Kouluissa on lähestulkoon lopetettu myös muuten kaunokirjoitus, siis kieliopin opetus. Kaikki käy, kunhan tulee ymmärretyksi. Tämmöinen nominalistinen kielikäsitys on vallitseva. Osataan kieli nimellisesti. Jos me menemme siihen, että me kukin puhumme kaikki omalla tavallamme ilman yleisiä normeja, niin se on meille helpotus, kun taas se perinteinen kieliopin pänttääminen on kuulemma ihmiselle kauhistuttava kokemus. Jotkut jopa kirjailijat ovat valittaneet, kun joutuvat opiskelemaan latinan kurssa ja Pro Excelkition verran, kun siitä ei tullut mitään, kun se oli niin kovin kielioppivuottoista. Siis se normatiivisuus ilmenee ja normittomuus myös minun kielen alalla, kielikäsityksen alalla. Ei saa vaatia ulkomaalaisilta korrektia suomea, se olisi kohtuutonta antaa heidän vähinnärin tottua. Ei saa huomauttaa virheistä, mutta minä olisin vain havannan kantaisena. Taipuvointa kyllä kiltisti voisi sanoa, että voisi vähän editoida tuolla sanomaasi. Meillä on myös se kirjoittamisen tyyli, siis akateemisenkin tekstin tuottamisen tyyli, kokenut tällaista alaspäin painumista. Holdittomuutta, nopeutta, helppoutta. Ja narratiivisuutta. Niin. Niin. Me ollaan nyt muisteltu historiaa. Otetaanko yksi kysymys vielä ja sitten me ruvetaan kiittelemään yleisöä ja paikalla olevia luennoitsijoita. Ole hyvä. No jos vaikka jatkaisin tuohon edellisen kyseen puheenvuorosta, että Virossa ja Suomessa on se ero, että Virossa selitti oli niin kuin tällaista saksalaista, Baltian saksalaista ja aatelistoa ja Suomessa se on sitten suomenruotsalaisia. Nähdään silloin autonomia-aikana tämä ruotsinkielinen eliitti, Snellman ja muut, päätti tulla suomalaisiksi. Että päätti, että ei olla ruotsalaisia eikä tulla venäläisiksi, vaan olla sitten suomalaisia ja suomalaiset itsensä. Ja tässä on esimerkiksi nämä Suomen sukunimien suomalaistamiset. Ja tietysti kaikki suomenruotsalaiset eivät suomalaistaneet, mutta tavallaan tietty eliitti alkoi niin uuden kansakunnan. Ja se rakensi Suomelle sellaisen Suomen kansakunnan, jota se sitten johtikin tässä 1800-luvun lopun ja 1900-luvun alun, mutta sitten 1900-luvulla kylmän sodan jälkeen niin tuntui, että tämä suomalainen eliitti, joka oli siinä vaiheessa ihan täysin suomalaistunut, päätti luopua tästä suomalaisuudesta, että alettiin sitten lähteä tähän EU:n suuntaan ja kaikkeen kansainvälisyyteen ja globalisaatioon, että tässä Markku Jokisipilä, kun kirjoitti Perussuomalaisista, niin hän vertaili näiden vanhojen suurten puolueiden puolueohjelmia, ja siinä oli 80-luvulla vielä kaikki kolme suurta, vanhaa suurta puoluetta puhui suomalaisuudesta ja siitä, mutta 90-luvulta alkaen ne alkoivat puolueohjelmissaan luopua tästä suomalaisretoriikassa, alkoi korostaa niin kuin moniarvoisuutta ja kansainvälistämistä, että sellainen, että tavoitteessa suomalaisuusliikkeelle voisi olla niin kuin tällainen niin kuin pakottaa tällainen Suomen yhteiskunnallisen kielman ajamaan sitä suomalaisuuden asiaa. Suomen ruotsalainen tai ruotsinkielinen eliitti Suomessa melko mukavan porukkaa verrattuna Baltian saksalaisiin, jotka tosiaankin imivät virolaisista verta monta sataa vuotta ja äärettömän komeat moisiot siellä omistivat Titianin tauluja semmoisella rahalla, joka oli syntynyt aika pienen rahvaan raadannasta. Olen Rolkin kanssa ihan samaa mieltä tuosta asiasta, että suomalaisten pitää olla aggressiivisempia. Ja Virossahan, kun ymmärtävät pienen kielensä uhanalaisuuden, toimii kielipoliisi jopa yksityisissä ravintoloissa
katsoa ruokalistassa, että tiedot on myös kansalliskielellä saatavilla. Ja Suomessa pitää sanoa suoraan esimerkiksi keinotekoisesti kansainvälistyville korkeakouluille ja ammattikorkeakouluille, että jos järjestätte vain englanninkielisiä opinto-ohjelmia käytännössä vietnamilaisille, venäläisille ja kiinalaisille puoli-ilmaisopiskelijoille, niin hankkikaa ne rahatkin sitten englanninkielisestä lähteestä, älkääkä Suomen veronmaksajien budjetista. Näihin sanoihin hyvä lopettaa, eli taistelu suomen kielen ja suomen mielen puolesta jatkukoon, eikö vaan? Ollaan kaikki tästä asiasta samaa mieltä. Ja lämpimät kiitokset. Me saatiin todella paljon ajatuksia. Suomalaisuuden liitto kiittää. Teemu Keskisarja, Juhani Sarsila ja nyt raikuvat uploadit. Ja myös järjestäjälle Ilmari Rostilalle ja Juusalle. Kiitos tosi paljon. Ja kiitos yleisölle.